Musta on pitkään ollut sellainen kummallinen tunne. Vähän niin kuin tuntis sen läsnäolon. Siis en mä nyt sano, että se mulle puhuisi tai mitään sellaista. Sen vaan tietää. Se taisi olla viime talvena, kun ei mennyt hommat ihan putkeen. Tuli vähän dokailtua liikaa ja osakseen siitä syystä läheiset ihmiset kaikkos ympäriltä. On tullut vietettyä paljon aikaa yksin. Yksi vanha ystävä sitten kertoi mulle sellaista jutusta, joka tuntui oikealta. Se antoi mulle vähän iltalukemista ja mä rupesin vähän perehtymään noihin uskoasioihin. Oli jo aika pitkän aikaa pyörinyt kaiken maailman kysymykset päässä. Ne rupes oleen jo niin isoja, ettei niistä oikein tiennyt sit mitä ajatella. Mutta koko ajan oli sellainen olo, että pakko niihinkin on jostain vastaukset löytää. Ja mä luulen, että tämän uskon kautta pääsen lähemmäksi totuutta. Tai ainakin kauemmas kysymyksistä. Monet, joiden kanssa on puhunut tästä uskosta, suhtautuu siihen tosi skeptisesti. Ne kyseenalaistaa asioita, kun ne pitää niitä niin älyttömän vaikeina. Mutta kun ei niiden tarvi olla vaikeita. Mua helpotti itse ihan hirveästi. Se kun ymmärsin sen, että se voi olla niin yksinkertaista. Eikä kaikkea tarvitse tietää. Se mun vanha ystävä puhui kaikista merkeistä ja siitä, missä sen voi nähdä ja tuntea. Sitten rupesi itse huomaan kaikkia merkkejä. Se taisi alkaa ihan siitä, että huomasi kuinka sukkia katosi pyykin mukana. Parin viikon sisään ainakin 2,5 paria. Ja siis kaikki tällaisia rupesi vaan tapahtuu. Se oli viimeinen merkki, kun yksi mun valkoinen paita muuttui pyykissä vaaleanpunaiseksi. Se väri. Ja kaikki viittasi siihen, että Jumala yrittää saada muhun yhteyden. Siis kysymysmerkki. Tämä usko kysymysmerkin jumaluudesta sai alkunsa toukokuussa vuonna 1990 Oulun Kilju-festivaaleilla, kun profeetat Steffa ja Ögis tapasivat. Sumuisen yön jälkeen kello 5-6 välillä aamuauringon sarastaessa he näkivät yhteisen näyn, jonka uskoivat tulevan korkeammalta voimalta. Korkeampi voima ilmestyi heille kysymysmerkin muodossa, joten he nimesivät sen kysymysmerkiksi. He saivat tehtäväksi perustaa yhteisen uskon nimeltä kysymysmerkki. Kysymysmerkki ei jakele mitään käskyjä tai määräyksiä, vaan pikemminkin ohjeita. Profeetat Ögis ja Steffa on vastuussa tämän uskon pyhistä teksteistä. Ögiksen teksti ilmestyi Utsjoen Kantabubin baaritiskin kulmaan avaimella kaiverrettuna 12.4.1991 pahimman lamakauden aikaan. Pyhä kirjoitus kertoo, älä oo mulkku, terveisin Ögis. Tämän ohjeen mukaan olisi hyvä jokaisen elää. Ögiskin sitten kuoli marttyyrikuoleman, kun joku mulkku puukotti sitä grillijonossa. Profeetta Steffan kirjoitus ilmestyi muutamaa kuukautta Ögiksen kirjoituksen jälkeen Parkanon kirjaston vessaan permanenttussilla töhrittynä. Pyhä kirjoitus kertoo, kaikki on paskaa, made by Steffa. Usko sallii jokaisen ymmärtää viestin omalla tavallaan. Yleisesti uskon piirissä joudutaan kuitenkin oikaisemaan väärinkäsityksiä siitä, että kaikki paska ei ole made by Steffa, vaan ainoastaan se teksti siellä seinällä.
Sen lisäksi, että kysymysmerkki on antanut meille hyviä ohjeita, tekee se myös ihan jokapäiväisiä ihmeitä, jotka uskomalla ja hetkessä elämällä on havaittavissa. Näitä ihmeitä on muun muassa rahapelin tuplauksen onnistuminen, hattujen sodan päättyminen ja Lordin Euroviisuvoitto. Oikein hyvää huomenta. Olisiko teillä hetki aikaa kuunnella? Mulla olisi tässä tämmöisiä... Ei, nyt ei ole hetkeä mihinkään tommoseen. Ei. Mulla on nyt helvetin paha olo. Jos nyt lähtisit vaan menee. Jos nyt lähtisit, painu helvettiin täältä. No jos minä jätän tähän oveen eteen yhden tämmöisen lappusen, niin voit sitten vaikka illalla lueskella. On se nyt perkele! Painukaa vittuun täältä nyt! Ihmisillä on välillä vaikeaa hyväksyä kysymysmerkkiä. Lähinnä se johtuu kaikista niistä asenteista, mitä ihmiseen istutetaan jo lapsena. Mutta mä oon oppinut, että sellaista, mitä ei voi nähdä eikä muutenkaan havainnoida, ei voi myöskään kieltää. No oikein kaunista huomenta teille. Olisiko teillä ihan pieni hetki aikaa? On mulla. Joo, mulla olisi tässä tämmönen minä tässä levittelen vähän tämmöistä omaa uskoani eteenpäin ja ajattelin sitten, on täällä kierrellyt ympäri maita ja mantuja ja ajattelin sitten tulla, jos teille sopii, niin tulisin vähän kertomaan teille. Tervetuloa, tästä. Tuletteko sisälle? Joo, kyllähän me tullaan sisälle asti täältä. Niin. Ai että. Onpa vaan hyvä. Niin, jos ei nyt tällä tiellä vielä osaisi leipoa, niin sitten ei ehtisi naukkiakaan. Niin, jos on ihan totta, joo. Juu, 2 on jo täynnä. 82? No, joo. Sekä miehelläni että minulla. Me ollaan sama ikäisiä. Voi että, se on kyllä hieno asia näin. Niin, että saa näinkin terveenä elää. Niinpä, nimenomaan. Joo, mä itse tuossa pari kuukautta sitten, niin mä aloin huomaamaan niin kuin omassa elämässäni tämmöisiä niin jokapäiväisiä ihmeitä, mitä alkoi niin kuin tapahtumaan mulle. Ja siis ne oli aivan tämmöisiä niin kuin arkipäiväisiä asioita, että mä olin pyykännyt. Mitäs ryhmää tänne tullut on? Täällä on minä tämmöistä omaa uskoani tulin tänne kertomaan ihan vaimolle tästä niin kuin, ja tarjosi kahvia. Kyllä se taitaa olla parempi, että häivytte täältä. Meillä on oma uskomme. Onko ihan, että et haluais kuitenkin tämmöstä? Niin En minä. kuitenkin niin kuin mä oon laittanut tänne paljon selitystä tästä, niin... No, voihan minä sitten katsoa. Että jos sitä niin kuin sitten siinä vaikka Ei ole tämä mitään. niin oikein rattoisaa päivän jatkoa teille. Kiitos vaan. Kiitoksia. Kiitos käynnistä. Tämä nyt loppunen. Jokainen meistä tulee tähän maailman tyhjin käsiin ja samalla tavalla me täältä myös lähdetään. Välistä miettii, että miksi ihmiset tekee nämä uskon asiat itselleen ja toisilleen niin helvetin vaikeiksi. Ihmiset tuntuu liian usein sotkevan oman henkilökohtaisen uskonsa uskontojen kanssa. Jokainen uskonto pystyy tarjoamaan eri vastauksen, mutta jokaisella on sama kysymys.